Kiitos kaikille. Minulla oli kunnia miettiä tätä otsikkoa, muistaakseni 2 tai 3 minuuttia, että mitä lähtisin kertomaan, ja yritin parhaani mukaan tiivistää sen oikeastaan 2 asiaan. Tuo lapset ensin on sellainen hyvä ja aina pätevä yleisohje, miten maailma, palvelut, kasvatus tai vanhemmuus kannattaisi järjestää. Ja toisaalta halusin tulla kertomaan teille siitä, että mitä Kainuussa on tehty lasten, nuorten ja perheiden palveluiden kehittämiseksi viime vuosina. Käytän termiä kainutlaatuinen siinä merkityksessä, että perhekeskustoiminta tai perheasemat Suomessa vaihtelevat alueellisesti ja samankin paikkakunnan sisällä voi olla hyvin erityyppisiä toimintoja. En sano, että se kainutlaatuinen olisi niin kuin paras mahdollinen tai ainoa mahdollinen, vaan pikemminkin siinä merkityksessä, että se on tietyllä tapaa ainutlaatuinen ja Kainuussa tehty. Tässä lyhyessä puheenvuorossa en hirmu tarkkoihin yksityiskohtiin menee pikemminkin luonteelle semmoisen yleiskuvauksen, että mitä kaikkea siellä Kainuussa on nyt sitten viime vuosina tapahtunut. Muistutuksena, että mistä puhutaan, niin meillä on Kainuussa väestöpohja tällä hetkellä tuommoinen vähän reilu 70-80 000, ja tuota lääniä tai aluetta riittää, että sinänsä isolla maantieteellisellä alueella. Kerron tässä omassa puheenvuorossa hieman peilaten haasteita, mitä liittyy tähän nykyhetkeen ja lähitulevaisuuteen. Sitten kerron tästä meidän lapsiperhepalveluiden rakenteesta, organisoitumisesta. Kerron perhekeskuksista ja perheasemista, mitä ne meillä tarkoittaa tällä hetkellä. Muutama näkökulma sitten loppuun liittyy hoito- ja palvelupolkuihin sekä tähän varhaiseen tukeen ja yhteistyöhön, mikä on muutoinkin tämän päivän teema. Mietin tuossa, kun odotin omaa puheenvuoroa ja kuuntelin erittäin hyviä alustuksia, että ei mulla oikeastaan mitään lisättävää, että te se päivä Anni olette jo muiden puheenvuoroissa kuullut, mutta jospa jotakin pientä. Eli meidänkin ajatus on ollut se, että palveluiden painopistettä pitäisi saada siirrettyä korjaavista sinne ehkäiseviin yhteisiin, ennaltaehkäiseviin palveluihin, jotka on mahdollista saada ilman lähetteitä tai ilman raskaita hallinnollisia menettelytapoja. Tämä vaatii tietysti sitä, että pitäisi päästä näkemään se kokonaisuus, miten lapset, nuoret, lapsiperheet voivat, miten se mahdollisesti on muuttunut. Palvelujärjestelmän kehittämisestä haasteita on se, että pitäisi oikea-aikaisesti pystyä palveluita järjestämään. Ja ajattelen myös, että palveluita pitäisi pystyä kehittämään tasapainoisesti. Että ei riitä, että kehitetään oppilashuoltoa tai ei riitä, että kehitetään pientä osaa siitä palvelukokonaisuudesta, vaikkapa lapsiperheiden kotipalvelua tai perhetyötä. Perhekeskusten ja perheasemien näkökulmasta tullaan tämmöiseen laaja-alaiseen yhteistyön kysymyksiin, sopimuksellisuuteen, johtamiseen, resurssointiin, käytännön yhteistyön kehittämiseen ja asiakkaan huomioimiseen. Sama on myös näissä rakenteissa ja sopimuskäytännöissä. Tietyllä tapaa haasteita on se, että kokonaisuus on vaikeasti hahmotettavissa, tilastotieto on vajavaista, viiveellä saatavaa. Kuntatalous on ainakin meillä Kainuussa aika lailla nollasumma peliä kuntien ja Kainuun soten välillä. Tuntuu, että voittajia ei ole. On vaikeutta priorisoida sitä kehitystä, kun tarpeita on paljon. Joskus mietin, että miten palvelujärjestelmää kuvaisi sillä tavalla, että se näkisi niin kuin kertakuvauksena. Ja on lasten ja perheiden palvelukokonaisuudesta tuommoinen värikaavio tai kolmiokaavio, jossa tänne alalaitaan on kuvattu vasemmalle alas tämmöisiä arjen tuen ja yhteisöllisen toiminnan palveluja, jotka luo sitä iloa sinne arkeen, luo niitä kohtaamisia vanhemmille, tyypillisesti maksuttomia järjestöjen tai kunnan tai ylipäätään eri toimijoiden järjestämiä palveluja. Siellä on lueteltu vapaa-ajan palveluja, kirjastoa, kotiapua, siivousapua, kulttuuripalveluja, liikuntapalveluja ja niin edelleen. Täällä oikeassa alhaalla on vastaavasti sitten kuvattu sosiaali- ja terveydenhuollon
universaaleja lakisääteisiä palveluja. Eli nämä on sen tyyppisiä palveluja, joita tuotetaan massoille. Eli siellä on, niin kuin tiedätte, niin suuri osa lapsista ja nuorista äitiys- ja lastenneuvolapalveluiden piirissä jo ennen raskauden alkuvaiheessa. Ja samoin se ketju jatkuu sitten, kun lapsi syntyy ja siirtyy kouluun tai opiskelemaan. Keskellä violetilla on kuvattu tämmöisiä kohdennetun tuen palveluja. Näitä on saatavilla yleensä rajatummin ja ne liittyy johonkin huoleen tai ongelmatilanteeseen tai jonkinlaisen selvittelyyn, minkälaista tukea tai apua on järjestettävä, jotta lapsi tai perhe-elämässä tai elämäntilanteesta eteenpäin. Ja aivan tuonne ylös on kuvattu sitten punaisella värillä tämmöisiä korjaavia palveluja. Ja nämä on tyypillisesti sellaisia palveluja, joissa tehdään selkeitä päätöksiä palveluiden piiriin pääsemisestä tai lähetteitä vaikkapa erikoissairaanhoitoon tai muita yksilökohtaisia tai perhekohtaisia palveluja. Ja euromääräisesti tiedetään se, että meillä Kainuussa ja Suomessa laajemminkin niin pieni osa väestöstä käyttää euromääräisesti suuren osan palveluista ja palveluiden kustannuksista niin kuin suuri osa kertyy tai kasvaa täällä erityisesti korjaavissa palveluissa. Suomessa on paljon tutkimusta ja kirjallisuutta siitä, että kuinka paljon se lastensuojelun sijaishuolto maksaa vaikkapa vuoden verran ja kuinka paljon sillä saataisiin sitten kohdennetun tuen palveluja ja niin edelleen. No, tietysti pitää muistaa, että hyvinvoinnissa ja terveydessä on kyse paljolti myös muista asioista kuin siitä sosiaali- ja terveyspalveluista. Että tämä monesti saattaa jäädä keskustelun sivuun ja sen vuoksi on se itsellekin tuohon muistutuksena nostanut. Eli kyse hyvinvointi rakentajansa siinä, että ihmisillä on työtä ja sitä myötä merkitys itsestään, identiteetistään, koti ja asuminen on olennainen tämmöinen hyvinvointia tuottava tekijä ja kolmas tietysti rahoitus, kulutusmahdollisuudet ja toimeentulo. Tästä kuviosta yleensä haluan sen vielä nostaa huomenna esille, että jos hieman mietitään muutama vuosikymmen taaksepäin, niin se, missä on yleensä Suomessa säästetty, niin ne on täällä kuvion alalaidassa olevat palvelut, tai tuossa alhaalla ja keskellä olevat palvelut, perheiden kotipalvelu hyvänä esimerkkinä. Ja sitten se, mitä on haluttu niin kuin kiirehtiä tai varmistaa, että palvelut toimivat, niin ne liittyy taas tuonne kuvion ylälaitaan. Eli tavallaan hätä ja apu järjestettävä silloin, kun tulipalot on päällä tai perheessä on kriisi päällä tai tarvitaan kiireellisiä toimenpiteitä. Ja tiettyjä ongelmakohtia tälläkin hetkellä liittyy tähän kokonaisuuteen. Eli jos mietitään noita kohdennettuja palveluja tai universaaleja palveluja, niin vasta viime vuosina tänne kuvion alalaitoihin on saatu järkeviä määräaikoja vaikkapa opiskelijoille tai kuraattoripalvelulle tai koulupsykologipalvelulle ja niin edelleen. Tuossa on palkkikaavio Kainuusta, miten meillä viimeisen 10 vuoden aikana on palvelut kehittyneet. Kertoo siis lähinnä siitä, erityisesti lastensuojelun sijaishuolto on yleistynyt. Ollaan saavutettu se kansallinen taso, miltä osin niin kuin poikkesimme muusta Suomesta vielä tuolla 2000-luvun alkupuolella. Tuosta lastensuojelun palkista, joka on merkittävin kokonaisuus tässä talouden näkökulmasta, niin siinä vuositasolla noin puolet on sijaishuollon kustannuksia ja noin puolet on avohuollon kustannuksia. Ja avohuollon kustannukset on meillä niin kuin kehittymässä ja niitäkin on viime vuosina merkittävästi kehitetty. Kertoo vaan lähinnä tuollaisena yleiskuviona, että miten meillä palvelut eurojen näkökulmasta ovat kehittyneet. No, muutama sana tästä rakenteesta. Meillä Kainuun sote järjestää jäsenkuntien puolesta elämänkaarimallin mukaisesti sosiaali- ja terveyspalvelut. Ja lasten, nuorten, lapsiperheiden sosiaali- ja terveyspalvelut on, sanonko mä pelkästään sosiaalipalvelut? Piti sanomani sosiaali- ja terveyspalvelut. Eli ne on koottu täällä meillä perhepalveluihin.
perhekeskukset ja perheasemat ei ole meillä mikään hallinnollinen yksikkönsä, vaan se on enemmänkin niin kuin toimipiste tai paikka, mihin palveluja kootaan. Kerron kohta tarkemmin, että mitä se on käytännössä. Meillä on myös tämä lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelma, alueellinen koordinaatiovalmistelu ja päätöksenteko yhdessä kuntien kanssa. Siinä mielessä nostan tämän LAPE-ohjelman paikallisen toteuttamisen tärkeyden näkökulmasta niin yhteyden myös tähän alueelliseen hyvinvointisuunnitelmaan ja tietysti kaikkiin muihin alueellisiin ja kunnallisiin lakisääteisiin suunnitelmiin. Meillä perhekeskukset on verkostollinen rakenne ja yhteistyörakenne. Me on kehitetty Kainuussa perhekeskuksia ja perheasemia vuodesta 2006 alkaen. Meillä on ollut useita kehittämishankkeita, joissa pieni askeli ja pieni muutoksi on tähän päivään tultu. Meillä on joka jäsenkunnassa oma perhekeskus tai perheasema, ja näihin on pääsääntöisesti verkostomaisesti ja osin sitten fyysisenä rakenteena tai yhteisessä toimipisteessä saman katon alla kaikki palvelut. Ja Kainuun alueella meillä perhekeskus vastaavat koordinoivat toimintaa. Meillä on 3 perhekeskus vastaavaa. Osa tekee sitä oman työn ohella ja yksi tekee sitten kokoaikaisesti. He osaltaan ylläpitävät ja kehittävät perhekeskusta ja perheasemien toimintaa Kainuun alueella. Jos kiinnostuit, niin internet-sivuilta ja myös Facebookista löytyy lisää tietoa, että mitä se on käytännössä. Eli niin kuin totesin, niin Kajaani, Paltamo, Ristijärvi, Kuhmo, Sotkamo, Suomussalmi ja Hyrynsalmella meidän on lähipalveluna. Ja tyypillisesti näissä meidän perhekeskuksissa tai perheasemilla, perheasema on vähän pienempi toimipiste, niin siellä toteutuu äitiys- ja lastenneuvola, yhteistyö, perhetyötä, lapsiperheiden kotipalvelua, perheneuvolapalvelua ja sitten myös osin lasten. Ideana tietysti se, että kun ovenkahvaan tartut, niin et siitä leimaa saa ja sinne kuka tahansa saa tulla. Tämä sosiaali- ja terveydenhuollon palvelutuotanto on normaalisti tyypillisesti virka-aikaan toteutuvaa, pois lukien sitten erikseen ilta- tai viikonloppuisin järjestetyt. Ja yhteistyökumppaneille, eli järjestöille, seurakunnille, kunnille ja muille toimijoille, tai tämä osio olla yritystoiminta pienimuotoisena, niin on sitten myös virka- ja ulkopuolella ilta-aikaan tilat käytettävissä. Otin tuosta yhdestä kehittämishankkeesta tuommoisen hyvän dian, joka mun mielestä kokoaa toimintaa käytännössä. Eli tuohon on nostettu, näkyy vähän huonosti, niin luen tuosta keskeltä, että lapsi tai nuori saa oikeasti apua silloin, kun meillä on oikeutta huolen puheeksi ottamiseen, nuoren huolen kuulemiseen. Meillä on tarpeen mukainen verkosto ja osaamista, meillä on oikea-aikaisuutta, nopeutta. Meillä on koko perheen huomioimista, jatkuvuutta hoitoketjussa, mukanaoloa ja yhteistyötä. Meillä on kunnioittava ja arvostava asenne, tiiviitä tapaamisia, kotikäyntejä, konkreettisia tekoja arjessa, henkilökohtaista vastuuta ja merkitystä hoitoketjussa. Aika lailla samoja asioita, mitä on jo näissä tämän päivän muissa puheenvuoroissa kuultu. No sitten muutaman sanan hallinnon puolelta tai siitä, että miten me kehitämme palveluja. Eli meillä on periaatteessa koottu nyt näitä keskeisiä asiakas- tai perheiden palveluja, asiakasprosesseja yhden johdon alle. Tuossa on yhtenä kuvauksena laadittavan perheen palveluprosessi, mitä kaikkea siihen liittyy. Ja näihin on sitten kuvattu alueita, tehtäväalueita, yhteistyömahdollisuuksia, selkeästi ne työkalut, havainnointi, arviointi, seurantamenetelmät, työkäytännöt, mitä kukin tee. Ja semmoinen läpileikkaava periaate on meillä ollut tämä tukeva työote, eli palvelut ensisijaisesti peruspalveluissa ja
pyritään välttämään pois lähettämistä tai lähetteiden tekemistä perheestä tai lapsista. Varhaisen tuen näkökulmasta muutama sananen. Sekin on tietysti aina määritelmäkysymys, että miten se varhainen tuki määritellään. Tuossa oli yksi yleishavainno, yksi yleiskuvaus siitä, että mitä se palvelujärjestelmän näkökulma on kaikkiin lasten, nuorten ja perheiden palveluihin, mutta jos mietitään sitten perhekeskuksen näkökulmasta, niin meillä semmoista yleistä varhaista tukea on muun muassa järjestöjen perhekahvilat, isälapsikerhot ja kaikille avoimet kohtaamispaikat. Eli Facebook-sivulta näkee aika hyvän kattauksen siitä, että minkälaisia ryhmiä perhekeskuksilla tai perheasemilla kokoontuu. Siellä on osin vanhemmuuteen tai eroamiseen tai ylipäätään siihen yhdessäoloon liittyviä kohtaamista ja toimintaa. No edelleen varhaista tukea on tietysti neuvolan terveydenhoitajan, perhetyön, perheneuvolan yhteistyö lasta odottavien ja pikkulapsiperheiden kanssa. Tätä on edelleen yhteiset kotikäynnit, perhevalmennus, perhekoulu, toiminnot. Näistä löytyy meidän nettisivulta enemmän. Käytännössä se, että pyritään vaikkapa perhevalmennuksen aikana perheitä tutustuttamaan sillä tavalla toisiinsa, että he saa ystävystyvät, löytävät tukea toisistaan ja pystyvät siihen vertaistukeen. Osin sama idea ilmiö myös perhekoulussa. Tietysti haasteena on se, että me haluaisimme enemmän kehittää ryhmämuotoista toimintaa, ryhmämuotoisia palveluja. Siitä on paljon puhuttu, mutta hyvin varhaisessa vaiheessa se tietyllä tapaa edelleenkin on. Ryhmämuotoista toimintaa meillä järjestetään kuitenkin aktiivisesti. Siellä on tämmöisiä ryhmiä, vahvuutta vanhemmuuteen tai uhmaikäisten vanhempien ryhmät tai lasten eroryhmät. Tuo tukeva työote, minkä edellä jo mainitsin, niin senkin voidaan nähdä myös osana varhaista tukea, eli olen itsessään tunnistanut työntekijä koko tarvittava asiakasverkoston perheen ympärille. Ja käytännön asiakastyön tapaamissa aina vanhemmat mukana ja asiakasverkostossa keskustellaan asiakkaan kuullen ylisektoristi yhdessä työskennellen. No yhteistyöstä vielä muutama sananen. Niin kuin kerroin teille, meillä on ne perhekeskusvastaavat. Meillä on perhekeskusvastaavien tukena yhteistyötiimejä tai työryhmiä. Näissä ei ole asiakasasioita käsitellä, mutta näissä käsitellään laajemmin sitä, että mitä me yhden kunnan tai Kainuun alueella voitaisiin tehdä sitten lasten ja perheiden hyvinvoinnin kehittämiseksi. Eli sen kehitysympäristöihin vaikuttamista, pohtimista, että mitkä on ne alueelliset tarpeet, yhteisten suunnitelmien hyödyntämistä. Mainitsin tuossa tuon lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelman. Ja toinen olennainen on tietysti tämä yhteinen äänen neuvolalle sekä koulu- ja opiskeluterveydenhuollolle. Yhteisten tapahtumien, seminaarien ja koulutusten järjestämistä. Meillä on vuosittain perhekeskuspäiviä. Sitten tässä perhekeskustiimeissä mietitään samalla, että mitkä olisivat sen tyyppisiä koulutuksia, tyyppistä osaamista, mitä haluamme henkilöstössämme kehittää, mitä työtapoja haluamme edistää ja niin edelleen. Perhekeskustiimissä mietitään jalkautuvia työmalleja, jalkautuvaa työtä, kotiin vietävää työtä, parityötä, tämän tyyppisiä asioita. Työnjaon on kysymyksiä, kuka tekee, mitä tekee. Varhaista avointa yhteistyötä, dialogisia työmenetelmiä ja niihin liittyen muun muassa huolipuheeksi. Yhteiskehittäminen ja hankkeet on meillä pitkään ollut se väline, millä kehitetään perhekeskustoimintaa ja ylipäätään sosiaali- ja terveydenhuollon toimintaa. Sähköisenä palveluna meillä on rakennettu hyvinvoinnin palvelutarjottimille elämäntilanteen mukaisia palvelukuvauksia, että mistä apua, jos vanhempi ei jaksa ja mistä tukea, jos ero painaa päälle ja niin edelleen. Mielenterveystalo, oma sote ja pyydä apua. Nappi tai painike tai yhteydenotto. Palvelu on myös meillä viime aikoina kehitetty.
Minä lopetan tähän. Kiitän. Niin kuin tuossa aiemmin todettiin, että nollasta ei lähdetä, vaan ihan tosi paljon olette tehnyt jo. Minkälainen, saatte kyllä muutkin esittää kysymyksiä, mutta minä nyt teistä ensimmäisenä, koska saatte olemaan mulla tämä mikrofoni, niin minkälainen ajatus sulla on tässä, nyt tästä Lapin muutoksesta ja kärkihankkeesta? Millä mielin, onko ahdistusta vai että no nyt tulee lisää rahaa, voidaan kehittää lisää vai sano sellainen päällimmäinen fiilis teidän kunnasta? No mun mielestä tämä Lapin muutosohjelma on merkkimahdollisuus edelleen palveluja. Tuossa aina monesti kuulee semmoisen kysymyksen, kun kertoo, että on Kainuusta, niin sanotaan, että no teillähän on kaikki valmiina siellä Kainuussa. Ja sitten kun mä mietin omaa arkea, omaa työtäni, niin monesti sanonkin, että no meillä on kiireellisiä ja vähemmän kiireellisiä ja pitkälle kehitettyjä ja vähemmän pitkälle kehitettyjä asioita, että et sinänsä tässä Lapin muutosohjelmassa se, mikä minua siinä vaivaa vielä tällä hetkellä, niin on vähän semmoinen niin kuin paljouden ähky. Eli siinä on hyvin paljon tavoitteita, hyvin paljon asioita ja tavallaan sen pohtiminen, että no mitkä niistä on meidän alueelle olennaisia tai meidän alueen näkökulmasta, meidän lapsiväestön tai lasten, nuorten, perheiden näkökulmasta ne olennaiset asiat, mihin meidän kannattaa tarttua, mitä meidän kannattaa kehittää, niin sitä mietit. Siihen on paljon ladattu ehkä odotuksiakin, mutta kyllä sieltä pystyy niin kuin konkretisoimaan, että nyt lähdetään tekemään näitä asioita ja tuo tehdään seuraavaksi. Aivan. Kun katsoo näitä STM:n LAPE-tavoitteita, niin onhan aika napakasti itse asiassa niin kuin kyllä kiteytetty, että sitten kun tulee se ähky, niin ehkä kannattaa katsoa sitä tiivistettyä. Mutta siis kysymyksiä Jukalle tai Matille. Olkaa hyvät siellä. Ole hetki. Joo, hei, mä oon Pauliina Lehtinen Kasperista. Mä olisin kysynyt tuosta Matilta, kun tuolla lukee toi yhteiskehittäminen, mutta mä en nyt ainakaan, menikö multa ohi, että puhuttiinko siellä niinku tavallaan asiakkaiden kanssa siitä, tai perheiden kanssa tehtävästä yhteistyöstä siinä kehitystyössä, koska meillä ainakin on tuolla Kasperissa paljon kokemusta siitä, että niinku vanhempienkin kanssa voi tehdä sitä kehittämistyötä yhdessä ja musta olisi tosi hienoa, jos tähän Lapeenkin saataisiin sitä vielä enemmän, ettei me vaan ammattilaiset tehdä yhteiskehittämistä, vaan otetaan perheet mukaan siihen. Joo, erittäin hyvä kommentti. Mä sanoin, että sitäkin on tehty. Et meillä on oikeastaan lasten kastehankkeiden myötä tuli voikukkia, vertaisryhmät, joita lastensuojelun sosiaalityöntekijät ohjaa ja tarjoaa mahdollisuuden vertaistukea niille vanhemmille, joita vaikkapa lastensuojelu on perhettä. Ja kyllä mä ajattelen, että se on aina, kun mukana on asiakkaita, niin se näkökulma ja kehittämisideat, tarpeet on hyvin erilaiset, mitä viranomaiset keksii. Se musta niin kuin näkyy tässä edeltävissä puheenvuoroissa, oli yksi jaottelu, että mitä perhekeskukset tekevät. No, helppo on lähteä lainsäädännölle. Täällä on nämä lainsäädännölliset tehtävät. Sitten on semmoisia ilmiöitä, asioita, tarpeita, jotka koskettaa perheitä, mutta mitä lainsäädännössä ei selkeästi sanota tai mitkä ei niin kuin oikeastaan kenenkään tehtäväksi asemoidu. Ja nämä minusta tulee parhaiten esille siinä, että kun lähdetään miettimään käytännössä, mitä perhekeskuksessa tehdään. Mä muistan, kun me Kajaanissa muutettiin perhekeskusta ja rakennettiin tai tuli fyysiseksi toimipisteeksi. Ja työntekijät sanoivat, että sen pitää saada imetysnurkkaus. Mä kysyin, että imetysnurkkaus, ihan oikeasti, että käykö siellä kukaan imettämässä ja miksi semmoinen tarvitsee. Mä en niin kuin ymmärtänyt, että miksi semmoinen tässä olla. Ja se on, että se nousee esille, kun he asiakkaiden kanssa miettivät, että mitä siellä niin kuin avoimessa kohtaamispaikassa pitäisi olla. Rauhallinen imetysnurkkaus, kun on pieniä lapsia, niin se hoituu käytännössä helpommin siinä. Ja se oli taas niin kuin asia, mitä en varmasti itse olisi tullut pohtineeksi. Luoja lykky, että minä en ollut päättämässä, että mitä kaikkea sinne tavallaan kohtaamispaikan tilaa otetaan ja mitä siellä pitää ottaa huomioon. Mutta asiakkaat, mä näkisin, että sen lisäksi, että on näitä kehittäjäasiakkaita, asiakasraateja ja muuta vastaavia, niin kyllä se vaatii niin kuin kyvykkyyttä kunnilta, alueilta, maakunnilta, valtiolta yhä enemmän osallistaa kuntalaiset palvelun kehittämiseen. Oikeasti osallistaa eikä nimellisesti kuulla, että miten paremmin pystymme palveluita vastaamaan. Mä uskon, että sieltä löytyy huomattavasti sellaisia avauksia, mitä
ja välineitä ja keinoja, mitä ei luutuneet ja paatuneet viranhaltijat tai työntekijät aina tule ajatelleeksi. Matti, otatko takaisin vielä sieltä sun esityksestä? Kiitos. Niin kuin tiedetään, niin teillä on hirveän pitkällä asiat. Mä sen takia uskallan vähän haastaa sua nyt yhden kohdan ympärillä. Mennään sinne aika lailla alkuun, siihen, missä on niitä kolmioita tähän. Kun mä niin kuin mietin, että kaksi asiaa, siis ainahan kuvat on yksinkertaistuksia, joo. Ja silti voi olla hyvä niin kuin ajatella, että tässä on niin kuin, mä haluaisin nähdä, että korjaavat palvelut eivät, että niitä ei miellettäisi tämmöisenä niin kuin erillisenä kärkenä tai kakun niin kuin päällisenä, koska ne perheet, jotka on fysioterapiassa tai saamassa jotain psykiatrista apua, niin he tarvitsevat myös tukea ja yhteisöllistä toimintaa. He tarvitsevat myöskin lakisääteisiä universaaleja palveluja. Ja että nyt koko tämä, siis laittanut lapsi- ja perhekohtainen lastensuojelu, joo, se on tuolla korjaavissa. Ja kuitenkin suurin osa, niin kuin se tietää sosiaalihuoltolaista, niin suuri osa siitä, mikä oli aikanaan avohuollon lastensuojelu, perhekohtaisen lastensuojelu, onkin nyt sosiaalipalveluja, joka on kohdennettua tukea. Eli nyt tuossa kohdennetustuessa ei näy ollenkaan se suurin osa lapsiperheelle tarjotusta sosiaalipalvelusta. Mä tein, että mua niin jäi tämä punainen kärki siihen, että ei unohdeta sitä, että perheet tarvii niin nimenomaan sitä ihan tavallista arkea, siihen tuo tukea ja yhteisöllisyyttä, vaikka korjaavat palvelut ei olisi erillinen, vaan ne niin uisi tähän näihin sisään. Joku tämmöinen ajatus. Kiitos. Huomasit sen, mitä en kertonut. Tämä on muistaakseni 2012, kunhan mä tätä pyörittelin. Ja tämä itse asiassa lähdekin on vuodelta 2012. Että laki on jonkin verran uudistunut. Ja näitä tiettyjä palveluja on niin kuin tuossa hyvin todettiin, niin siirretty tänne kohdennetun tuen palveluihin. Mä oon samaa mieltä, että ei pitäisi nähdä niin kuin kakkuna. Meillä on tätä tämä on siinä mielessä niin kuin yksinkertaistus, niin kuin aina on, että miten mielletään. Mutta mä oon huomannut, että tämä on sillä tavalla hyvä yksinkertaistus, että kun tästä on lähdetty miettimään, että no sitten ne rajapinnat tai yhteistyömahdollisuudet eri palveluissa, niin tämmöisenkin yksinkertaistuksen avulla niitä on mahdollista taas konkretisoida, että okei, no mietitään sitten, mitä se on, miten ne kohdennetun tuen palvelut vaikkapa paremmin järjestämään ilman, että se palvelun saaminen ja hakeminen on mahdollisimman vaikeaa tai että se leimaa tai että kynnys sen saamiseen on mahdollisimman suuri. Ja mä oon joskus miettinyt tätä samaa kuviota sillä lähinnä siitä näkökulmasta, että jos piirtäisi nämä kolmiot niin kuin suhteessa käytettyyn rahaan, että kuinka paljon oikeasti, että onko tämä niin kuin tasapainoinen tämä kolmio. Ja se ennakkokäsitys on, että jos me puhutaan niin kuin vaikkapa Kainuun sote-kuntayhtymän myöntämistä järjestöavustuksista euromääräisesti, niin vuositasolla se on noin 100 000 euroa tai 80 000 euroa, ja koko budjetti meillä on se noin 300 miljoonaa euroa. Että tavallaan niin kuin tulisi myös näkymä ja käsitys siitä, että mihinkä se raha niin kuin kaatuu tai mikä niissä palveluissa maksaa. Että tämä on laaja nuorten ja perheiden palvelut pääsääntöisesti tähän pyritty kuvaamaan, mutta tietynlainen yksinkertaistus joka tapauksessa. Mä jotenkin tykkään siitä, mikä olisi Marianankin, löydäksä päivin nopeasti, missä on ne kolme kaarta. Että se perhe on siellä matalan kynnyksen palveluissa, koska ne on niitä palvelut, mitä kaikille Suomessa tarjotaan. Ja sitten ikään kuin piipahdellaan välillä siellä toisessa. Että siellä ollaan pitkän aikaa tai toi seiska. Että siellä saatetaan olla pitkän aikaa jossain tai voidaan olla, että ollaan siellä vaativissa palveluissa vaikka seuraavat 10 vuotta, mutta ollaan kuitenkin tuon matalan kynnyksen palveluasiakkaat. Jotenkin tässä se tulee musta kauhean hyvin esille. Tämä on mun suosikkikuvani Lapesta.
että se jotenkin konkretisoi sen, miten ne perheet liikkuu, ja sen, että voidaan kyllä olla kaikilla tasoilla myöskin yhtä aikaa. Joo, Suvi. Suvi tuo sulle, Suvi, mikrofonia. Kiitos kovasti. Eli mä olen siis Suvi Laru Väestöliitosta. Kiitos hyvästä esityksestä. Mä huomasin miettiä näitä digitaalisia palveluita vähän sivuun siitä, mitä Jukkakin toi esiin, että niitä jo mitä jo on olemassa olevia. Sä sanoit, että teillä on palveluohjausta jonkun verran, mikä on huikeeta. Teillä on jo sellainen, että ihmiset oikeasti tietää, mistä löytää mitäkin tietoa. Onko teillä siellä sivuilla jo näkyvillä, että minkälaisia olemassa olevia muita, vaikka vanhemmuuden tai perheitä tai parisuhteen tukemisen malleja, on jo olemassa? Onko teillä linkkejä, ootte sitten kehitellyt uusia? No joo, siis sähköinen asiointi, digitaaliset palvelut, niin periaatteessa on paljon, mutta toisaalta on myös hyvin vähän. Eli sähköiset yhteydenottokanavat on luotu meidän omaa sote-palveluportaali alle, sieltä pääsee lähettämään viestiä. Siellä on niin kuin lastenvalvojen tiettyjen perheoikeudellisten palvelujen laajentaminen, siellä on sähköiset toimeentulotukihakemukset, sähköiset ajanvaraukset, äitiys, lastenneuvolan tiettyihin ikäryhmätarkastuksiin, tämän tyyppisiä palveluja on. Sitä aika yleinen, mitä Suomessa on eri kunnissa viime vuosina kehitetty, on apua tai siis ylipäätään niin kuin yritetään madaltaa sitä, että pystyt mihin tahansa vuorokauden aikaa ottamaan yhteyttä, lähettämään viestin sosiaalihuoltoon tai lapsiperheiden kotipalveluun, saamaan helpommin yhteyttä. Jonkin verran yksittäisiä kokeiluja on ollut tämmöisistä sähköistä ryhmätoiminnoista. Silloin, kun se on selkeästi rajatusti joku tietty kohderyhmä, se on liittynyt vaikka jonkun ryhmätoiminnon kehittämiseen. Mutta näissä ne kokemukset on mun mielestä vielä hyvin, hyvin varhaisessa vaiheessa. Ja paljon on niin kuin kehittämisajatuksia, ideoita. Mä oon joskus heittänyt viinaa, että kun osaisi vielä koodata tai tehdä noita sovelluksia, niin käytiin keskustelua siitä, että on se kummallista, että meillä lasten osastolla on ollut viikonloppuna hoidossa lapsi, jonka unirytmi on palautettu, jotta vanhemmat pärjäävät kotona. Toimittu niin kuin tämmöisenä unikouluna. Ja mä sitten mietin, että no miksi pitää olla niin järeä, periaatteessa järeä rakennetta, eikä löydy niin kuin muuta paikkaa tai välinettä vanhemmille palauttaa se unirytmillä pienen lapsen osalta ja sillä tavalla saada voimaa siihen. Ja tämmöinen sovellus vielä puuttuu, että meillä on puhelimet useimmilla vanhemmilla, jotka seuraa jo sen käyttäjän unirytmiä, antaa vinkkejä siihen ja keinoja siihen, että miten nukut, pidät huolta itsestäsi, mutta tämmöistä sovellusta, mikä selkeästi tukisi niin kuin lapsen tai lapsen unikoulun järjestämistä vanhemmille itselleen, niin ei Suomessa ole. En tiedä, olisiko ihmiset valmiita maksamaan semmoisesta, jos markkinoille tämmöinen sovellus tai apuväline tulisi. Mutta paljon on siis edelleen tekemättä. Sanoisin näin, että nämä, mitä meillä tällä hetkellä on, niin ne on hyvin vaihetta siinä, kun mitä puhutaan digitaalisuudessa tai palveluiden kehittämisestä. Videoneuvottelut alkaa pikkuhiljaa tulemaan niin kuin osaksi meidän palvelutuotantoa, mutta sekin on hyvin rajatusti ja yksittäisissä tietyissä palveluissa. Hyvä, kiitos.